Kautta aikojen ovat ihmiset kokeneet yliluonnollisia ilmiöitä. Mitä nämä ilmiöt oikein ovat ja mitkä asiat tai olosuhteet saavat näitä ilmiöitä aikaan? Me lähdemme nyt tutkimaan pimeyteen, saammeko havaittua mitään selittämätöntä. 7,8. Saatana. Nyt kuuluu kyllä jotain. Kuulitteko nuo askeleet? Olitko mukana Tarinmaan taisteluissa? Olin. Kun pimeys laskeutuu, jokin muuttuu. Aistit herkistyvät, saatat kokea jonkin olemattoman läsnäolon. Onko se mielikuvitusta vai kenties sittenkin totta? Hei, minä olen Rasmus ja tässä on Jesse ja Jere. Tällä kertaa olemme tulleet tutkimaan Janakkalassa sijaitsevaa Laurinmäen torpparimuseota. Laurinmäen torpparimuseon rakennukset ovat 1800- ja 1900-luvuilta. Paikalle on tuotu ajanmukaisia rakennuksia ja esineitä, jotka ovat olleet tuolloin käytössä. Päärakennuksena toimii 1889 vuonna valmistunut Vähäkurjen torppa, jonka viimeinen asukas kuoli pitkän sairauden seurauksena 1951. Alueella sijaitsee myös paljon vanhoja juoksuhautoja, jotka olivat käytössä 1918 vuonna Tarinmaan taistelussa. Taistelussa kuolleista 47 henkeä on haudattu Laurinlähteen lähellä olevaan juoksuhautaan. Paikalla sijaitsee myös rautakautinen polttokenttäkalmisto, jonne on levitetty hautaroviolla poltettujen vainajien luut ja hauta-antimia. Paikalla sijaitsee myös uhrilehto, jossa on aikoinaan palvottu pakanallisia jumalia ja henkiolentoja. Aloitetaan tutkimukset ottamalla EMF-lukemia ja kuvaamalla ympäristöä lämpökameralla. Äsken tuli jotain lukemaa, mä en tiedä. Nyt se hävisi aika äkkiä, koitetaan saada uudelleen. 7,8. Okei, tuliko tosta ikkunan luota? Uskotaan, että kummituksilla on oma sähköinen varauksensa, jota voi mahdollisesti pystyä mittaamaan elektromagneettisia kenttiä mittaavalla mittarilla eli EMF-mittarilla. Lämpökameralla etsin mahdollisia lämpötilapoikkeavuuksia, jotka voivat olla merkkejä mahdollisista henkiolennoista. Tällä hetkellä näyttäisi olevan noin 6 astetta pakkasta. Aha, nyt tulee ihan pientä lukemaa. Paljon siellä on? 0,3. Näyttää häviävää yhtäkkiä kun tulikin. Tulee selkeästi tästä oven kohdalta. Lämpötila on melko tasainen tuolla rakennuksen sisällä. Nurkissa on pieniä kylmiä kohtia, mutta ei mitään epäilyttävää. Uskotaan, että kummitukset voivat käyttää lämpöenergiaa hyödykseen, ja tästä syystä ilmenee kylmiä kohtia, tai lämpökamerassa voi näkyä jopa kylmiä hahmoja. Tänne paikalle ei ole vedetty sähköjä, joten nämä EMF-lukemat ovat siinä mielessä erikoisia, koska mikään luonnollinen ei selitä niitä. Paljon oli? 28,1. Aika iso lukema. Epäilimme lukeman syyksi päälle jäänyttä puhelinta, jonka suljimme sitten kaiken varalta. Tuossa takakulmassa on tosi kylmä kohta, käy sieltä mittaamassa. Et ihan sinne perälle kunnolla. Täällä on kyllä vähän kylmempi. Tuleeko sieltä mitään siellä lukemaa? oven suulla oli 5,7 astetta pakkasta, täällä oli 6,2. Mutta ei mitään lukemaa vielä tullut. Lämpökamerassa ei ole vielä juurikaan näkynyt mitään erikoisia ilmiöitä. Kaikki on niin kuin pitääkin. Siellä täällä on vähän pieniä lämpötilaeroja, mutta kaikki ovat luonnollisia. Lämpökamerassa näkyvät selittämättömät lämpimät hahmot voivat olla voimakkaita räyhänhenkiä tai jopa demonisia olentoja. Voi vähentää tätä rakennusta. 2,1. Syö vähän tänne päin. Mennään seuraavaksi tutkimaan vielä tosta päärakennuksen luota. Katsotaan näkyykö ikkunan kautta mitään lämpökamerasta. Saatana. Mikä siellä oli? Jere käveli just tuolta kameramiehen takaa, niin se heijastui tuosta ikkunasta. Tuossa kun pienestä ikkunasta tiirailee ja oikein tarkkaan katsoo lämpökamerasta ja sitten lämpökameran ohi näin
kun siellä näkyy semmonen hahmo, joka tasaisesti liikkuu sivulle. Henget voivat mahdollisesti pystyä ilmenemään usvamaisina hahmoina kondensaation avulla. Sellainen laahaava hahmo. No, toivottavasti nyt oli Jeren heijastuma sitten. Eiköhän se ole. Kummassa hahmossa oli se outo puoli, että samaan aikaan lämpökameraan tallentui kylmä, ihmismäinen hahmo. Normaalisti ihmisen heijastuma on lämpimä, niin kuin näette tästä videosta. Pimeys alkaa laskeutumaan ja siirrymme nyt päärakennuksen sisälle tutkimaan. Lämpökamerassa ei näe mitään erikoista. Samalla hetkellä jotain lensi selän takana. Vähän semmonen painostava tunnelma. On kyllä vähän. Jos kytken infrapunan pois päältä, niin näette miten pimeää täällä oikeasti on. Siirrytään nyt tuonne rakennuksen toiselle puolelle. Ennen vanhaan talot olivat perinteisesti tällaisia kaksiosaisia, että toisella puolella oli enemmänkin tupa ja toisella puolella tehtiin nyt töitä. Tällä puolella on minusta vähän kevyempi tunnelma kuin tuolla äskeisellä puolella. Käydään vielä näitä tuoleja läpi, että onko missään mitään lämpötilapoikkeavuuksia. Ei näy mitään erikoista. Ootko Jere saanut täältä lukemia? Pientä lukemaa. Laitoin juuri läheisyysanturin päälle. Ja jos joku häiritsee sitä, kuten minä nyt, niin se hälyttää. Läheisyysanturi luo ympärilleen oman sähkömagneettisen kenttänsä. Ja jos jokin häiritsee tätä kenttää, laite alkaa hälyttämään. Tutkitaan seuraavaksi tällä laitteella tätä vähäkurjan torppaa. 4.0. Sieltä tuli ensimmäiset isommat lukemat. Läheisyysanturi ei täältä ainakaan havaitse mitään. Se on tästä sängyn luota. Okei, täällä ei ole mitään. Mennään takaisin tonne toiselle puolelle rakennusta, missä oli pikkasen painostavampi tunnelma ja tutkitaan vielä siellä. Jere, ota tästä EMF-mittarilla lukemaan. Jotain tämä laite havaitsi äsken. Tässä on tosi kylmä kohta. Huomaako lämpötilamittarilla? On kyllä aika erikoinen. Täällä on puolesta paljon kylmempi tässä kohdassa. Joo. Hetkinen. Läheisyystunnistimen hälytyksen jälkeen jokin lensi selän taakse. Hälytti. Säilytään taas. Jätetään hetkeksi läheisyysanturi tähän pöydälle ja mennään tuonne toiseen huoneeseen uudelleen ja katsotaan, havaitseeko anturi mitään sillä välin. No niin, eli täällä on 2 astetta pakkasta tämän mukaan. Mutta sitten kun lähdetään liikkumaan tänne päin, siirrytään tähän toiseen huoneeseen, niin huomataan heti iso muutos lämpötilassa. Täällä on ainakin 0,5 astetta kylmempi. Tehdään nyt staattinen testi, eli laitetaan lämpötilahälytin, läheisyysanturi ja laserkuviovalo tähän. Ja katsotaan, saadaanko tallennettua mitään ilmiöitä. PSP-11-laitteen lämpötilahälytin hälyttää, jos lämpötila muuttuu yllättäen. Laite kertoo myös nousiko vai laskiko lämpötila ja miten paljon. Jätetään hetkeksi kamera tallentamaan valvontakamerakuvaa lämpötilahälyttimestä ja läheisyysanturista ja poistutaan sillä välin rakennuksesta ja katsotaan sitten nauhalta, tapahtuiko mitään. Hetken päästä himmeli alkoi pyörimään itsestään. Muuta huomioitavaa emme valvontanauhalta löytäneet. Otetaan seuraavaksi äänitystestejä ja meillä on nyt käytössä sellainen Sanelin, jossa pystymme livenä kuuntelemaan voimistettua ääntä ympäristöstä. Eli kysytään muutamia kysymyksiä ja katsotaan, saadaanko vastauksia. Otetaan nyt ensimmäinen äänitys. Jos täällä on joku meidän kanssamme, niin voit
tämän laitteen avulla yrittää kertoa läsnäolostasi meille? Uskotaan, että ääninauhurilla voi tallentaa ääniä, joita ei ihmiskorvalla pysty erottamaan. Jos täällä on joku, niin voisitko antaa jonkun merkin? Ensimmäiseen kysymykseen emme ainakaan saaneet mitään vastausta. Kokeillaan vielä kysyä lisää. Aiheuta joku ääni, jotta tiedämme, että olet täällä. Kuulitteko te tommosen pienen tumahduksen? Siis sitä kuuluu semmonen ihan tosi vaimea tämmönen tumahdusääni. En tiedä tallentuiko se tähän nauhalle, saa nähdä. Jos aiheutit tuon äskeisen äänen, niin voisitko tehdä sen uudestaan? Okay. EMF-mittarissa oli pieni lukema, 0,1. Okay. Onko tämä sinun kotisi? Työskentelitkö tässä talossa? Nyt kuuluu kyllä jotain. Jep, mäkin kuulin sen. Ääntystestin aikana saimme pientä EMF-lukemaa ja pieniä lämpötilan muutoksia. Saa nähdä, tallentuiko nauhalle mitään erikoista. Mennään seuraavaksi tekemään Spiritbox-istuntoa viereiseen huoneeseen. Suoritetaan nyt Spiritbox-istunto. Jos täällä paikalla on henkiä, niin tämä laite auttaa teitä kommunikoimaan kanssamme. Kun yritätte sanoa meille vastausta, niin sen pitäisi kuulua tämän laitteen kautta. Spiritboxin toiminta perustuu uskomukseen, että henget voisivat pystyä vaikuttamaan tai manipuloimaan matalia taajuuksia, kuten radioaaltoja. Onko täällä paikalla joku kanssamme? Minä olen Rasmus ja tässä on Jere. Mikä sinun nimesi on? Voisitko kertoa meille nimesi? Kuulitteko te äsken tommosen pienen kopahduksen? En kyllä kiinnittänyt. Kun mä ekana näin pikkasen liikettä tuossa ikkunan luona. Mä en viittinyt sanoa silloin mitään. Me keskityttiin tuohon Spiritboxiin. Mut hetkeä myöhemmin kuului sitten kopahdusääni. Ja se kuului sitten toiselta puolelta. Ikkunan luona oleva vaalea verho loi pimeässä mahdollisesti illuusion, että jokin olisi läsnä tai jopa liikkuisi. Mutta äänelle emme löytäneet selitystä. Pitäisikö meidän siirtyä tekemään tätä tutkimusta tuonne toisen huoneen puolelle? Voidaan siirtyä. Tehdään niin. Päätimme siirtyä tekemään Spiritbox-istuntoa 3. huoneeseen, jossa emme ole vielä käyneet. Hetkinen, heti oven suusta läheisyysanturi havaitsi jotain. Onko täällä joku? Nyt se ei enää häly. Tässä tuntuu sellainen kylmä kohta. Tässä, suurin piirtein. Kato, nyt se hälyttää taas. Onko täällä huoneessa joku? Tosi kylmältä. Eikö tunnukin? Tosi outoa. Oikeasti paljon tämmönen viileämpi kohta. Joo, siis ihan kuin joku niinku ois tässä meidän kanssa läsnä. Totta. Istutko sinä siinä penkillä tällä hetkellä? Vitsi, että tulee kylmät väreet. Mullakin tuli. Istutko sä siinä penkissä nyt? Nyt se hävisi. Mihinkä sinä menit? Oletko vielä täällä? Kato, se meni takas siihen istumaan penkille. Mitä hittoa? Kuvaillaan. Jos istut siinä penkillä, niin kosketa tätä antennia. Laite hälyttää, jos teet niin. Oletko siinä penkillä nyt? Ei. Se taas lähti. Tämä taitaa olla sopiva huone suorittaa Spiritbox-istuntoa. Lämpötilahälytin alkoi heti hälyttämään. Mikä sinun nimesi on? Voisitko toistaa? Mikä sinun nimesi on? Kuulitteko nuo askeleet? Teillä on ihan pakko kuulla noi. Kuulit sä?
Mä kuulin jotain ääntä, mutta en ollut varmaan mikä se oli. Siis semmoset tosi nopeat askeleet. Kuulit sä sen? Joo. Se on ihan joku siis kiinnittänyt tosi nopeasti. Niin just joku varmaan 5 askelta tai jotain tämmöstä juossun niinku tosta silleen jostain. Et me kaikki oltiin niinku tänne suuntaan. Ja sit samalla hetkellä niinku meidän selän takana kuuluu se vähän niinku se niinku... Onko se tullut nauhalle, niin olisi hyvä. Siis se voi olla, että se kuuluu sinne nauhalle. Kaikki meistä kuulivat askeleet paikan päällä. Mutta jostain syystä ne eivät tallentuneet videon ääniraidalle. Mitä ihmettä täällä oikein tapahtuu? Kävimme tutkimassa, löytäisimmekö selitystä äänille. Otimme muutamia kuvia ja yhteen kuvista tallentui todella ihmismäiset kasvot. Mahtoivatko kasvot kuulua eteisessä kuuluneiden askeleiden aiheuttajalle? Olitko se sinä, joka äsken juuri juoksi tuolla? Jotain kuuluu. Onko täällä nyt joku? On. Etkö pidä, että olemme täällä? Koti. Oliko tämä sinun kotisi? Oli. Mikä sinun nimesi on? Mitä se sanoi? Onko se Tomi? Tai Juha tai joku. Mahtoiko tämä Juho olla talon entinen asukas vai jokin taistelussa kuollut henkilö? Mitä sinä teit työksesi? Olitko kirvesmies tai vastaava? Olitko mukana Tarinmaan taisteluissa? Olin. Oliko se myöntävä vastaus? Etkö halua lähteä täältä? Etkö ole saanut rauhaa? Onko täällä muita? Oliko paikalla siis useampikin henki? Kuka oli henkilö, joka äsken juoksi tuolla? Oliko se lapsi vai aikuinen? Ei vastaa siihen mitään. Käydään lopuksi tutkimassa vielä Hetan mökkiä. Kokeile siitä oven luota. Saatko mitään lukemaan? Nollaa näyttää. Täällä Hetan mökissä on todella pimeä. Täällä ei ihmissilmällä näe juuri mitään. Laitetaan infrapunavalot nyt pois päältä. Otetaan nyt Hetan mökistä yksi äänitystesti. Onko täällä nyt joku? Jos täällä on nyt joku, niin tee joku ääni. Hetan mökissä on nähtävästi hiljaista, mutta Vähäkurjen torpassa oli havaittavissa erilaisia ilmiöitä. Alkuun paikka vaikutti rauhalliselta. Saimme tutkimuksen aikana kuitenkin yllättäviä havaintoja. Tutkimuksen kannalta paikka oli siis mielenkiintoinen. Tuloksemme eivät ole täysin kiistattomia, mutta vastausten perusteella vaikuttaisi siltä, että paikalla saattaisi olla useampikin edesmenneen henki. Sitä emme tiedä, ovatko mahdolliset henget talon vanhoja asukkaita, taistelussa kuolleita sotilaita vai kenties joitain muita. Joka tapauksessa saimme sellaisia todisteita, että jotain selittämättömiä ilmiöitä täällä Laurinmäen torpparimuseossa mahdollisesti kuitenkin tapahtuu.